Tervetuloa tähän uuteen videoon. Tänään meillä on story time kyseessä. Kuinka yksi juoppo, se oli enemmän kuin juoppo, se oli joku huumeiden käyttäjä tai joku tämmönen. Mut niin, miten se pölli mun pyörän koulupäivän aikana, välkänä aikana vielä, kaikki oli siinä. Mut niin, ennen sitä, jos sä jätät tykkäyksen, sä saat tänään no scam, no lie. Sä saat Supremen avaimen perä. Joten, joo, jätä tykkäys, tää tulee postiksi huomenna. Mut niin, samalla mä tullaan taas syysloma-aikana joka päivä kello 12. Joten joo, tulkaa tsekkaa aina kello 12 uutta videoa. Vaikka tää video tulee vähän myöhemmin kuin kello 12, mut you know. Mut niin, mä oon huono CSS, joten älkää tuomitko mua liikaa. Tää on mun eka peli 3 kuukauden jälkeen. Mut niin, mennään storyin. Joten tää kaikki alkoi, kun mä menin tietysti koulun pyörällä. Mä mietin justi, että mihin mä parkkeeraan, jos sitä parkkeeraamiseksi vois kutsua ees. Silleen, että mihin mä jätän mun pyörän. Mut niin, sit mä jätin siihen missä yleensä kaikki muut. Yleensä mä jätin sinne yhden seinän taakse. Mutta ei tällä kertaa. Mut niin, sit mä jätin sen siihen. Sitten mä menin tietysti tunneille. Mut niin, mitä mä en yleensä ikinä tehnyt silloin, oli että kun ruokavälkällä saa käydä salleilla, jos haluaa. Mä en ikinä käynyt. Mut just sinä päivänä mä päätin mennä. Mut niin, sit kun mä menin, sillä välin kun mä olin salleilla, se äijä, sillä oli puukko kuulema. Se oli viilellyt itteensä vielä tossa panna-areenalla. Niin sit se oli ihan tänne verta. Joten mä en tiedä, miksi kukaan ei pysäyttänyt tai kutsunut poliisia. Niin sit sen jälkeen se vaan tuli suoraan, se vaan käveli suoraan pyörille. Sitä ei kiinnostanut, se vaan käveli pyörille suoraan. Ja sit ne, jotka oli siellä, sanoi mulle, että se käveli ihan niinku se omisti sen pyörän. Niinku se vaan tuli silleen fuh, ja otti se ja lähti. Joten, mä en tiedä, miten se rikkoi sen lukon siinä niin nopea. Mä en ymmärrä. Mitä ihmettä? Siis miten se sai sen niinku bro? Mut niin, jos mä oisin ollut siellä bro, mä oisin potkassu sitä niin lujaa. Mut niin, sit sen jälkeen mä tulin saleelta takas kouluun, kaikki wow, sun pyörä pöllittiin. Mä olin siellä, what? No, shut up. Mistä sä puhut? Sitten mä menin sinne mun pyörälle, sit se olikin pöllitty. Mä lähdin niin lujaa sinne suuntaan, minne se äijä lähti. Mä lähdin sinne juokseen, mutta oli liian myöhäistä. Se oli jo dipannut kauas. Mut niin, sit mä soitin poliisit. Poliisit tuli. Ja vaan, mikä sun osoite? Mä olin just silloin, oltiin just muutettu uuteen osoitteeseen. Mä vaan, mä en muista. Aina mä katson, sit se on, et muista omaa osoitettas. Sanoin, mä muutin kirjallisesti eilen. Tai toissapäivänä, joten shut up. Mut niin. Mut joo, tää oli tää story time. Ne poliisit ei löytänyt sitä pyörää tai mitään. Mut niin, muista, että tykkäys, jos haluat, Supreme avaimen perään. Ja niin, huomenna kello 12 uusi video. Niin, kiitos, katsoit tämän video. Nähdään myöhemmin. Moro.